Mistä nää bensat tänne? Mä laitan muuten nopea skinin tohon toiseen armoriin. Oh. Mihin päin me pitää mennä? Tonne alas. No. SC. En mä ihan niinku... No niin! Come on. Tästä on vauhin merkki kuulu. Ui vittu! Hyvin säilyy kuule. Hyvin mennyt. Vähän lennetään tekee. On merkki siitä, että vauhtia on. Vittu lennetään. Juu. Vittu, voitaks valottaa mua? I like pussies. Oh my god, niillä ei yks lisää vielä. Mä kuulin. Turpa kiinni! Näyttää niin. Jätkä rippaata. Jätkä rippaata. On kyllä niin idiootti. Voit sä vaihtaa autoja? Ei. Okei, ehkä mä tätä auton nyt. Hyvä auto se oli! Ota Pertti kyytiin! Tuntuu, että vittu voit mut raiskataan vittu 10 eri. Really dude? Fuck you. Tai sitten ne tulee just tuolta mökeiltä. Mun mielestä se on mökeiltä. Mökeille siis. Jos me laitetaan mun auto oikein päin. Älä vittu, mitä vittu? No mitä? Täällä näin vittu. Kato nyt vittu. Tästä nää vähän juketetaan, ettei ne edes huomaa meitä ja kuulee. Tästä wapau! Mekä säkkei. Astakaa vittu. I'm out here. Sukka Peter Bled.